Hei, terve. Terve. Nyt mä vihdoinkin pääsen lukemaan teille mun päiväkirjoja. Ja koko Suomi fanittaa. Mä luen teille mun päiväkirjoja viikolta 1. Kun olin 15-vuotias, 18-vuotias, 29-vuotias ja 47-vuotias. Koulu alkoi tänään ja kaikki jätkät puhuu vaan Mäntsälästä. Mäkin leveilin muijallani ja Pepe tietysti mokas. Se rupesi käytävällä puhuu mun kimmasta ja Riitta kuuli. Vaikka oli perjantai, en nähnyt koko iltana Riittaa. Mun horoskooppikin sanoi, että tänään eräs mun unelma pirstoutuu. Luultavasti Riitan menoa. Surut unohtaakseni sikailin Henkan kanssa illalla. Aina kun auto tuli, rupesimme punnertamaan tien vieressä ja ajajat siikasivat. Keksimme kaikkea hullua. Mä oon kyllä piruun kateellinen tai mustasukkainen Riitasta. Tulen hulluksi, kun ajattelen sitä jonkun toisen kanssa. Tänään kun Henkka ei tullut heti hakemaan, olin varma, että se muhinoi Riitan kanssa. Mutta ei se tietenkään. Viikolla 1 vuonna 1984. Mä olin jo 18-vuotias. Silloin mä kirjoitin tämmösiä. Uusinta inssi, kello 13.25. Läpi meni, huhhuh. Kyllä mä olinkin hermona, kylmä hiki oli päällä. Myöhemmin Taru imi mulle selkään nimikirjaimensa muotoisen fraidun. Tuntui tosi hyvältä. Vuonna 1995 mä olin lehtimies. Minä ja mun pomo Elvis, sillä on tötteretukka ja se on hirveä läski, oltiin saatu lomien aikana Tulipalo-lehden historian ekat tietokoneet. Joku muija kävi opettamassa meille Wordia, tekstin käsittelyohjelmaa. Siinä ei mulla ollut hirveästi vaikeuksia, kun olen kirjoitellut bestselleriäni jo puoli vuotta himassa mun IBM 486 Windowsin Fritellä. Mutta Elvis istui jäykkänä tuolillaan ja äänitti kaikki M:n, ellen oma nimitys, puheet sanelukoneelle. Vuonna 2013 mulla tuli täyteen 10 vuotta stand-up-koomikkona. Rovaniemen keikka meni helvetin hyvin. Sen jälkeen vedin pullon kossua paikallisessa hostellissa ja lähdin baariin. Tapasin ison ja ronskin naisen, jonka seurassa viihdyin koko illan ja yön. Joskus aamuyöstä puheemme kääntyi yleisurheiluun. Muija heitti tietokilpailukysymyksen. Mainitse joku muu suomalainen arvokisavoittaja naisten keihässä kuin Tiina Lillak. Mä sanon, että ei tule ketään mieleen. Se vihjasi, että mitä sanoo nimi Päivi Alafrantti. Mä sanon, että Alafrantilla onnistui uransa aikana vain yksi ainoa heitto, jolla se voitti kai Euroopan mestaruuden ja tuli myöhemmin valituksi vuoden urheilijaksi. Yllättäen muija sai hirveän raivari. Sen viimeiset sanat olivat, kun se poistui baarista ovea paiskoen. Minä olen Päivi Alafrantti.